Hei. Terve! Meinasin tuossa tappaa itse. Et voi olla tosissasi. Enhän mä nyt tosissani. Ilonpilaaja. Ihaha, ihaha, evo herra, mudra. Tuletko sinä minulle vaimoksi? En ikinä. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Oi saakeli! Tervepä terve. No mitä sä haluut? Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Tustitte kyytiin. Ja hei! Sehän oli suoraa toimintaa. Ai totta. Oi saakeli! Pakkaa tavaras heti! Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivisti? Sinne selittäessä on jäänyt kiinni jo! Ai totta. Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Ei sääliä tipu. Sehän oli